Toinen video koskee sitten sitä, kuinka se chatti on tänne nettisivuille asennettu. Eli kun kirjaudutaan Puijolan nettisivuille, niin ainakin ylläpitäjän oikeuksilla, eli ainakin Karilla pitäisi näkyä tämä koko vasen valikko täällä, niin täällä on sitten tämmöinen kohta kuin teeman asetukset. Ja teeman asetuksiin kun mennään, niin ainakin mulla aukesi suoraan metatiedot välilehti. Ja metatiedot välilehdellä on tämä footer-osio, niin täällä on tämmöinen skriptipätkä. Eli jos jostakin syystä täytyisi ottaa pois toi chatti, että vaikka se nyt ei sitten häviäisi sieltä silloin, kun sen ei tarvitse olla siellä käytössä, niin tämän koodinpätkän kun täältä ottaa pois ja sen jälkeen sitten päivittää tämän sivun, eli tallentaa, niin silloin se viimeistään häviää sieltä. Mutta tämä nyt vaan tiedoksi se, että kuinka se on tänne tuotu, koska sen voi tänne tuoda hyvin monia eri tapoja käyttäen, niin Puijolan sivuilla se toteutetaan tuon teeman asetuksien kautta.